Outlookista, kuten myöskin monista muista näistä sovelluksista, löytyy pika-asetukset hammasrattaan alla. Tässä on ainoastaan pieni osa käytetyimmistä asetuksista. Jos haluamme lisää, napsautetaan näytä kaikki Outlookin asetukset. Tästä yleiset kohdasta voimme valita ulkoasun. Voimme valita, miten minulle ilmoitetaan, kun uusi viesti saapuu. Näen myös tallennustilan ja mitkä mobiililaitet on käytössä. Sähköpostikohdan alla löytyy asettelu, eli millä tavalla viestit luetteloidaan ja listataan tässä käyttöliittymässä. Kirjoittaminen ja vastaaminen kohdasta löytyy muun muassa sähköpostin allekirjoitus. Liitteitä voi jakaa eri tavoin, joko perinteisesti tiedostoina tai niin, että ne ovat OneDrive-linkkeinä. Ja tätä tulee käyttää, jos sinulla on isoja tiedostoja, joita haluat lähettää. Säännöissä voit esimerkiksi määritellä, että tietyiltä henkilöiltä, jotka ovat jossain projektissa mukana, niin heidän lähettämät mailit sijoitetaan aina johonkin tiettyyn kansioon. Eli et tarvitse itse lajitella ja jakaa niitä omia viestejä. Tästä voit käsitellä roskapostia. Voit mukauttaa toimintoja. Näet tässä, että tässä on paljon toimintoja, joita ei näy tässä käyttöliittymässä. Eli tällä tavalla voit lisätä näitä kuvakkeita tänne mailiin. Viestien käsittelyssä voit valita, milloin viestit luetaan luetuiksi. Voit lähettää mailit edelleen johonkin toiseen maililaatikkoon, esimerkiksi silloin, kun olet pidemmän aikaa poissa töistä. Automaattisia vastauksia otetaan käyttöön, kun olet lomalla tai matkalla useimmiten, ja voit tästä määritellä, milloin ja minkälaisia vastauksia lähetetään. Kalenterikohdan alla vaikutamme tähän ulkoasuun. Voimme määritellä, jaetaanko kalenteri 15 vai 30 minuutin välein, näytetäänkö viikkojen numerot, tapahtumat ja kutsut, muokataan miten niitä muistutetaan, valitaan sijainti, jos halutaan tietää paikallinen sää, minkä ei tässä kohdassa pidä oikein paikkaansa. Sähköpostista tulleet tapahtumat voidaan myöskin sijoittaa automaattisesti kalenteriin. Ja tässä hallitaan jaettuja kalentereita. Ja myöskin tässä voidaan mukauttaa näitä toimintoja. Asetukset muuttuvat aika ajoin ja se mikä tässä oppaassa nyt näkyy, ei välttämättä pidä paikkaansa jonkin ajan kuluttua, eli tutustu näihin asetuksiin aina omin päin.